Niin. 25. ämpärin puhdistus menossa. Hyvä on ollut mustikkavuosi. Sillä lailla sit on taas alettu keräämään puolukoita ja siinä on nyt 3 ämpäriä kerätty. 4 ämpäriä keräsin tuossa viime viikonloppuna, mutta ei ollut vielä kypsiä, mutta pikkuhiljaa tästä lähtee liikkeelle. Kohti puolukkaa menossa. Katsotaan miten saadaanko tänään kuinka paljon puolukoita. Nyt löytyi hyvä paikka, ei mene kauan tässä. Kyykään. Niin meidän penne. Kausi avattu. Vähän yli yksi ämpäri. Se olisi taas sanko. Karpaloita poimittu. 2 ämpäriä on tähän mennessä. Ei tämä helppoa ole. Terve. Hommasin tällaisen selfie-kepi, vaikka tää nyt tikku. Ei maksanut paljon. Powerista 4,90. Voi olla kalliimpikin versioita näistä selfie-tikuista. Tuossa on kaikki teknologia, mitä ihminen tarvitsee, mutta mulle piisaa tämä. Vähän lyhyt 60 senttiä tämä varsi tässä, mutta onneksi on syntynyt silleen, että on pitkät kädet. Tänään on aiheena karpalo lokakuun loppua. Varmaan viimeinen reissu, jos ei sitten marraskuussa vielä innostu. Onhan tässä tullut kerättyä marjoja tänä syksynä. Se oli se 25 ämpäriä mustikkaa ja puolukkaa vähän yli 30 ämpäriä. Ja karpalata tähän mennessä yli 10 kiloa. Mutta katsotaan, jos tässä vielä innostuu. Etempikin voisi poimia, mutta kun pitää olla töissä arjet, niin vähän viikonloppu hommia. Sitten jos aikanaan eläkkeelle pääsee, niin jos sitten oikein keräs oikein olan takaisin. Mutta mukavaa hommaa, ei siinä mitään. Käydään nyt katsomassa. Mä kävin yhdestä paikassa äsken tuossa. Hyvässä paikassa, mutta siellä oli perhana joku käynyt keräämässä. On jalanjälkiä siellä sun täällä. Niin vaihdetaan paikkaa. Ja näitä vihollisia täällä on. Otetaan seuraava kuva sitten marjoista. Kyllä nyt löytyi hyvä paikka. Se on vähän niin kuin Lemmenjoella. Löytää kultaa aivan valtavasti.
Ei muuta kuin ämpäri täyteen. No joo, ämpäri tuli kerättyä. Repus on toinen puoli ämpäriä siellä. Ihan hyvä päivä. Täältä jotenkin on auto. Suolla nyt ei ole mikään. Löysin hyvän paikan. Ei kestänyt kauan. Piti vähän etsiä. Katsotaan, jos huomenna tämä tulisi. Tämä ei vielä sen verran hampaankolo, kun tämä jäi niin paljon. Aurinko rupes paistamaan. Ja itse asiassa aurinko on melkein pahin vihollinen tässä hommassa. Ei tahan nähdä karpaa. Tässä on pilvinen päivä, se olisi kaikista paras. Mutta joo, mennään eteenpäin.